Bueno hömpöttelee. No pitäisikö vähän rolla? Hei! Ei täällä puskassa nyt. Mutta mennäänkö sinne maastoon? Tuonne takamaastoon tonne mettään. Bueno. Mennään tuohon maastoon. Tästä, hui! Oh. Tässä voko. Kohta ne tässä varmaan rallittaa. Heidän poina meni. Ja. Jos. Käännetään. Ei! Ei! Pakki. Ei. Hei. Hei. Siis täällä on jotain humalaisia slavikakolpea. Estä! Joo! Voi ottaa pari kiitolokka kohtaan. Nyt tullaan lähtee. Epos. Tänne. Mä pystyn vaan kuvaa kauhean hyvin. Noniin. Annetaan itse tossa syödä vähän viihteitä. Hä? Mun pitää taas mokkaa mun ääni, kun mä kuulostan niin tyhmältä. Tässä videossa on sitten varmaan. Noniin. Voidaan syödä vielä. Syöttää näitä vaikka meidän. Ja otetaan pari kuvaa näistä vihreitä. Joo siis itse annettiin tässä ihan vähän vihreitä. Tässä on kauhean hyvin tässä metässä. Mennään näiden pihaan antaa. Siinä kasvaa enemmän ruokaa. Otettiin pari kuvaa näiden ponskien kanssa. Ei nyt pitkä aika nähdä tän mun kaverin kanssa paljon, kun se asuu eri kaupungissa. Ja se osti multa siis Buenon. Ja joo, mennään antaa vihreitä niitten pian. Kuten, joo. Joo, mennään sinne missä on tuoreempaa. Bonita. Mahakkaita. Täällä on saatu koko päivän. Hei. Kokeilla. Tästä. Puni. Noniin. Siellä on vihreitä. Hei, ei ravata. Ei ravata. Ei ravata. Ei ravata. Prrr. Prrr. Noniin. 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 Mä teen tonne. Syö vähän. Sisällä tai tallissa saa sitten porkkanaa. Niin. Voi. Tää ruoka. Laita tohon. Niin. Sen on niin. Niin. Tosta. Noin. Poni kävi just työstöroimissa. Se oli äsken ihan kakas nyt. Mennään nyt talliin.